Mun mielestä mä en tarvi mitään kunnon lampuja tai tällaisia, kun mulla on nämä tyylikkäät aurinkolasit ja ihana propellihattukin, niin siinä on ihan tarpeeksi niinku tuotantoarvoa teille. Bounty hunting is a complicated profession. Don't you agree? Mä oon ollut koko elämäni Star Wars-elokuvien fani, joten siinä kun mä kuulen, että tämmönen live action TV-sarja ollaan vihdoin tekemässä, niin mä oon aivan innoissani. Siinä Star Wars-universumissa on kuitenkin aina ollut semmoinen elävä ja rikas tunnelma, joka on niinku luonut sen ajatuksen, että niinku ne elokuvat on vain osa siitä, mitä sä näet. Ja totta kai siis tästä on niinku Star Warsista kirjoitettu kaikilla maailman kirjoja ja sarjakuvia tehty ja animaatiosarjoja, mutta jostain syystä mä en ole niihin päässyt niinku samalla lailla sisään kuin itse leffoihin. Ja nyt kun The Mandalorian on alkanut Suomessa, niin mä voin sanoa, että mä tykkään siitä todella paljon. Mä tykkään sanoa, että tää sarja on niinku lapsileikkis sen pehmolelulla ja actionfiguurilla ja keksisi niille kaikkia omia seikkailujaan. Ja tää on siis hyvä asia, koska tässä on siis semmoinen mielikuvituksellinen seikkailu tuntu koko ajan ja kaikki toiminta on sellaista, mikä olisi niinku 10-vuotiaana ollut muista tosi siistiä. Ja on edelleenkin, koska se sijoittuu avaruuteen ja sinne lyödään paljon ja se on, niinku, ei siitä kasva yli koskaan. Yksi huomio tästä sarjasta oli sellainen, että tämä on hyvin episodimainen ja jossain määrin jopa videopelimäinen. Eli joka jaksossa ei mennä juonta hirveän paljon eteenpäin välttämättä. Esimerkiksi jaksossa 2 päähenkilön ongelma on se, että sen aluksesta on varastettu osia ja sen pitää saada ne takaisin. Tämä saattaa totta kai tuntua vähän oudolta, jos on tottunut sellaisiin sarjoihin, jossa mennään joka jaksossa niin tosi paljon juonta eteenpäin. Mutta mua ei tässä tapauksessa haitannut se ollenkaan, koska joka jakso oli kuitenkin täynnä toimintaa ja hauskoja tilanteita. Niin mä olin ihan tyytyväinen, kun mä katsoin nämä 3 ekaa jaksoa. Mä jo aiemmin mainitsin tämän sarjan videopelimäisyyden, ja mitä mä sillä tarkoitan on se, että välillä se etenee tavallaan tehtävässä toiseen ja niiden välillä saadaan ns. Power-appeja. Esimerkiksi ekassa ja 3. jaksossa kun päähenkilö palaa tehtävältä, sille annetaan uusi pala sen haarniskaan ja sitten samalla näytetään takaumia sen menneisyydestä. Ja mä ymmärrän hyvin, että tämä saattaa joillekin ihmisille luoda semmoisen hyvin kaavamaisen tunnelman tässä sarjasta ja se ei sen takia välttämättä toimi kaikille. Mä oon itse ihan fine sen kanssa, koska kaikki tavallaan siinä ympärillä on jälleen tosi mielenkiintoista ja varmaan myös sen takia, että mä oon itse pelannut paljon videopelejä eikä se niissäkään haittaa ja tavallaan se kahden näiden taidemuotojen yhdistyminen ei ole mulle ongelma. Mä tykkään tosi paljon, miten tää The Mandalorianin maailma on rakennettu. Se tuotanto on aivan upean näköinen ja yltää mun mielestä näiden alkuperäisten elokuvien tasolle. Missään vaiheessa ei tule sellainen olo, että jostain olisi luovuttu sen takia, että kyseessä on TV-sarja eikä tämmöinen kallis pitkä elokuva. Ympäristössä ja hahmoissa on kaikissa Star Wars-elokuvista tuttu eletyn elämän tunne koko ajan. Mun on totta puheen vaikea välillä sanoa, että onko joku asia tehty kokonaan nukeilla ja käytön efekteillä vai kokonaan tietokoneella. Joka tapauksessa näiden kahden asian yhdistelmä on se, joka tekee tästä maailmasta tosi innostavan ja mä vaan jään koko ajan ihastelemaan sitä. Jo 3 ensimmäisessä jaksossa nähdään kaikenlaisia kummallisia otuksia, joista mä pidän. The Mandalorian muistaa, että Star Wars-universumi on todella kummallinen paikka, eikä se häpeä sitä ollenkaan. Mä myös arvostan pieniä palikoita, jotka auttaa tätä maailmaa laajenemaan. Esimerkiksi tämä yksityiskohta Return of the Jedistä tutusta alien-rodusta, jota grillataan yhdessä ohimenevässä hetkessä yhdessä jaksossa. Tällaiset pienet asiat auttaa luomaan tästä maailmasta sellaisen kuvan, että se on ollut siellä jo pitkään ennen kuin me katsojat päästään sitä seuraamaan. Toiminta-elokuvien sarjan fanina mä oon hyvin tyytyväinen tähän sarjaan. Siis päähenkilöhän jo ulkomuodensa puolesta on toimintafiguuri ja sen takia sopii tähän kuin nyrkki silmään. Se on aina ilo nähdä, kun se potkii perseitä ja hyödyntää kaikenlaisia aseita, mitä sen haardiskan alta löytää. Se toiminta on myös kuvattu hyvin selkeästi, mitä mä arvostan. Mutta mä en ole myöskään hirveän vaativa näissä asioissa. Jos mä näen, että kaveri ampuu ja sitten mä näen, mihin se ammus osuu, niin mä oon tyytyväinen. Jos se tehdään saman otoksen sisällä, niin sit se on musta ihan huippua jo. Mä myös tykkään siitä, miten tää päähenkilö on samaan aikaan pätevä ja kokenut soturi, mutta myös tumpelo, joka lentää perseelleen uuden uhan edessä. Ristiriidan sijaan mä näen, että se johtuu nimenomaan siitä, miten paljon kokemusta sillä on kustakin vastustajasta. Esimerkiksi Stormtrooperit ja muut humanoidit kaatuu kyllä helposti, mutta sitten taas uudet hirviöt uusilla planeetoilla tuottaa sille paljon vaikeuksia.
Oli miten oli, mä rakastan nähdä sitä, kun tällainen supersiisti, viileä soturi makeassa haarniskassa lentää perseelleen. Se myös auttaa inhimillistämään sitä hahmoa. Tää päähenkilöhän ei 3 ekan jakson aikana kertaakaan riisu kypäräänsä. Tää voi olla monille ongelma, koska kasvot on yleensä ihmisessä se, mihin me kiinnytään ja mikä auttaa meitä tuntemaan empatiaa niitä kohtaan. Mä kuitenkin itse tykkään tästä kypärän tuomasta mystiikasta, ja mä koen, että Pedro Pascalin ääni ja tätä haarniskaa käyttävät näyttelijät tuo siihen tarpeeksi persoonaa mukaan. Toki mua myös auttaa se, että mun lempitrooppeja usein fiktiossa on tällaiset hahmot, jotka esittää tosi kylmäpäistä ja itsekästä, mutta lopulta ei sitten voi sille omatunnoilleen mitään. Ja siitä tää on mun mielestä hyvä esimerkki tää hahmo. Myös nämä muut hahmot näyttelijöille on ollut mieleen. Esimerkiksi siinä, miten Werner Herzog esittää sen hahmoa, on jotain todella miellyttävää, mitä mä en oikein osaa sanoiksi laittaa. Jokin vaan siinä sen aksentissa ja tavassa lausua isoja sanoja on vaan niin jotain omaperäistä, että mä en voi olla rakastamatta sitä. Ja kyllähän tätä vahvistaa vielä nämä tarinat siitä, miten kuulemma kuvauksissa se haukkui sarjan tekijöitä pelkureiksi, kun joku ehdotti, että Vauva Yoda tehtäisiin nukeisia tietokonegrafiikalla. Vauva Yodasta puheen ollen, Jeesus Kristus, ehkä maailman söpöin televisiohahmo ikinä. Siis ne suuret korvat ja silmät sulattaa mun sydämen joka kerta, kun tää Vauva Yoda tepastelee ruudulle. Mä en ihmettele yhtään, minkä takia tästä tuli yhdessä päivässä viime vuonna koko internetin puheenaihe. Ehkä tämä yltiösöpöys myös auttaa kompensoimaan tämän päähenkilön kasvottomuutta. Tämä sarjahan on verrattu paljon samurai- ja länkkärigenreihin. Mä en voi sanoa, että mä olisin asiantuntija kummassakaan, mutta kuitenkin ehkä sen verran nähnyt leffoja, että mä voin yhtyä tähän ajatukseen. Tässä päähenkilössä on samaa tuntemattoman seikkailuasoturin fiilistä, mitä monissa niissä leffoissa on. Esimerkiksi tämä tapa, millä tämä mandalorialainen taistelee tämän lapsen läheisyydessä ja välillä sen söpöyttä hyväksikäyttäen, muistuttaa mua samurai-sarjakuvasta A Lone Wolf and a Cub, jonka ensimmäisen osan mä luin vastikään. Lisäksi 3. jakson lopussa tapahtuu jotain, joka mä uskon olevan referenssi Fistful of Dollarsiin ja ehkä myös Jojimboon, mutta mä en muista ihan tarkkaan, kävikö siinä sama asia. Vielä pitää mainita nämä Ludwig Göranssonin sävelmät. Mä en ole iso musiikki-ihminen, joten oikeiden sanojen löytäminen voi olla vähän vaikeeta, mutta joka tapauksessa tämän sarjan musiikit nousi heti mun suosikkeihin TV:ssä. Göransson sekoittaa näihin Star Wars-teemoihin jotain sellaista rockifilmien mahtipontisuutta ja myös jotain sellaista länkkärimaista. Oli miten oli, se tulos on semmonen hyvin seikkailumainen ja mahtipontinen just oikealla tavalla. Mä en esimerkiksi koskaan jätä tämän sarjan lopputekstejä katsomatta, koska sen tunnari on vaan niin hyvä. Näitä lopputekstejä koristaa myös tätä sarjaa varten tehty konseptitaide, joka on todella kaunista. Niistä on mielenkiintoista nähdä, miten tämä sarja on kehittynyt piirroksista ihmisten ja nukkeiden esittämiksi videoiksi. Nämä kauniit kuvat saa myös mut toivomaan, että Star Wars animaatiosarjat käyttäisi enemmän erilaisia piirustustyylejä. Mut pitää kyllä myöntää, että mä en ole siinäkään asiantuntija, mä oon katsonut niitä hyvin vähän. Itse asiassa vasta nyt Disney Plusan myötä mä aloin katsoa The Clone Wars-sarjaa. Vielä muutama lyhyt maininta. Star Wars ja Rocky-leffojen fanina mä oon aivan äärettömän iloinen, että Carl Weathers on tässä sarjassa. Lisäksi ensimmäisessä jaksossa mun lempielokuvaohjaaja Taika Waititi esittää tällaista palkkasoturi-droidia IG-11, joka saa ihan huipun toimintakohtauksen. Mä rakastan, miten tää robotti liikkuu samaan aikaan tosi mekaanisesti, mutta myös sulavasti, kun se tappaa sitä porukkaan. Lisäksi esimerkiksi tässä on hyvin outoja tilanteita. Siinä episodissa 2 meidän päähenkilö joutuu riitoihin Jaava-alienin kanssa ja sitten se ensin tappaa niitä muutaman, mutta sitten pian se joutuu käymään kauppaan näiden samojen tyyppien kanssa ja se on vaan suht kiusallista eikä siitä tehdä sen isompaa asiaa kuin oltaisiin voitu tehdä. Siinä oli ajatuksia, mitä nämä 3 ensimmäistä The Mandalorianin jaksoa musta herätti. Kuten kuuluu, mä oon todella innoissani tästä sarjasta ja se oli melko just sitä, mitä mä sitä halusinkin. Mä en tiedä, että onko siinä mitään sen syvempää sanottavaa, mutta joskus se nyt vaan on ihan tarpeeksi, että tällainen päädäs toimintaukkeli ja tällainen maailman suosipehmoilla osaa seikkailla yhdessä. Mä odotan